No, miltä vaikutti? Oliko oma koira? Joo. Ei tullut yllätys. Ei tullut. Että olin osannut ajatella, että paljon tapahtumia saa pieneen aikaan. Joo, ruppien paikat kertoo, että on niinku ihan laidasta laitaan, niinku, että kun tuossa aamupäivässä nähtiin jopa semmoisia, että oli melkein yhteydessä, niin silloinhan ei tapahdu kauheasti mitään, että jos ne rupsit on siellä, niin täällä on niinku tosiaan ihan kaikennäköistä. Kun sä tulet vieraan ihmisen luokse, niin koirahan käy tervehtiin vieraan ihmisen, ei ole mitään, se on ihan ok, mutta sitten kun vieras ihminen lähtee viemään, niin aluksihan se lähtee ihan sen mukaan, mutta sitten sille tulee se, että ei se haluakaan lähteä sun luota pois, että sitten siinä tulee se, että se on niinku haluton siihen yhteistyöhön. Ja sama kun sitä ruvetaan käsittelemään, tullaan ihan iholle, niin siinä vaiheessa se sanoo sitten kanssa vähän tai väistää. Ei se sano mitään, vaan väistää, että tämä ei ole niin mukavaa sitten tämä käsittely. Leikkihalu alussa lopussa katsotaan. Mä en nyt tiedä sitten, että oliko se vähän mämmikourasta kiinni vai mistä, mutta se leikkihalu oli pikkasen niin kuin, te ette saanut ihan semmoista leikittelyä siinä aikaiseksi. Sitten siinä tuli vähän sille semmoista kaartoa, ettei se ollut ihan niin täysillä mukana siinä leikissä, mutta se, että kun se lelu lentää, niin se menee saman tien ja se ottaa sen vauhdista kiinni heti koko suulla. Ja sama näkyy tietysti tuossa puruotteessa ja taisteluhalussa, että siinä se myös ottaa sen lelun niin kuin, ja se pitää ja vastustaa sitä lelua, niin kuin, että se on sille mieleisin se leikki. Ja siksi just sanoin sitten, kun te tuossa lähditte tonne, niin kun, että laittaa ton lelun pois, koska se ei olisi pongannut sen tuolta, se tiesi tasan tarkkaan, että sitä meinattiin keinuun laittaa sitä tonne, niin sit se olisi voinut häiritä sitä justiin kun se nopeasti selvittää niitä, niin se samalla myös muistaa sen, että hei, se lelu vietiin sinne, että tää on huippuhieno juttu. Joo. Taka-ajo, kun sä lähetät sen sinne taka-ajoon, niin eka kerrallahan se käy nuuskaseen sen, se ei ota sitä suuhunsa, mutta toisella kerrallahan se menee sillä päämäärähakuisesti sinne vieheelle ja se ottaa sen suuhunsa, nostaa suuhun. Se ei niinku pidä sitä kauaa, mutta se riittää siihen, että se on niinku nelosen se tarttuminen sit sillä toisella kerralla, että se oppii sen, mitenkä tehdään. Tai mikä siinä on niinku se juoni siinä jutussa. Aktiviteettitaso, kun sä oot hiljaa paikoilla sen 3 minuuttia ja ei tapahdu mitään, niin siinä se koko ajan vähän pikkasen puuhastelee. Silloin ihan muutama pieni tauko, missä se pysähtyy vähän katteleen, mutta että koko ajan se niinku liikkuu siinä ja semmoista pientä liikettä, että se on, jos 3 koira saisi siitä niin aktiviteetista, niin silloin sillä olisi yksittäisiä, niin sillä oli selkeästi enemmän kuin ne yksittäiset toiminnot siinä kuitenkin. Etäleikkiä, se on kiinnostunut etäleikkiästä. Se sanoi siinä jonkun vöhvö, mutta ei me sitä niin kuin aggressioksi katsota, että se on enemmän ehkä semmonen, niin kuin, että päästä mut irti. Mä haluan juosta tonne ton ihmisen luokse. Sehän menee saman tien kauhealla vauhdilla sinne, se kaartaa sinne ja se ottaa sen lelun, niin kuin, että nyt lähdetään leikkiin ja repii sitä niin kauan sitä lelua, että sitten kun se etäleikkiä päästää sen irti, niin sittenhän se tulee pois sieltä. Ja yhteistyötä me nähdään siinä sitten, että se, aina kun se etäleikkiä kutsuu sitä, että hei tuu leikkiin, niin sehän tulee sinne. Et tosin ei se niin kuin anna sitä lelua, että hei leikitään ja revitään, mutta se, että se on kiinnostunut siitä leikkivästä etäleikkiästä, niin se on 3. täällä se yhteistyö. Et siinäkin se leikkihalu niin kuin näkyy sillä, että se on niin kuin kivaa. Sitten haalarilla. Siinä ei tule pelkoa näkyviin, kun se haalari pomppaa ylös. Sehän on suoraan heti niin kuin eteenpäin ja sehän selvittää sen, ei ihan saman tien, mutta aika niin kuin nopeasti käy haistaan sitä. Et sun ei tarvii antaa sille apua. Siinä me nähdään myös vähän niin kuin aggressioa siltä, että sehän niin kuin tavallaan tekee hyökkäyksiä sitä haalaria kohti, että hei, että lähes meneen, että mitä sä täällä ryttyilet. Mutta mikä on tietysti kiva asia, että sitten kun sä lähdet niitä ohituksia tekemään, niin sittenhän se on ihan sillä, että se on ihan ok, että saisitte kävellä vaikka 100 kertaa ohi, niin se ei näekään sitä haalaria, että kun se on selvittänyt sen, niin
sillä ei jää niin kuin jäljelle jäävää kiinnostusta eikä niin kuin mitään pelkoja sitä kohtaan, sitä haalaria kohtaan. Sama me nähdään tietysti tuossa ääniherkkyyden niissä ohituksissa, että sillä siinäkään. Sehän on ihan sama, vaikka olisit kävellyt kuinka monta kertaa, niin ei se sitä enää tajunnut, että siinä on jotain tästä on tapahtunut. Et sillä ei kauhean hyvä niin kuin toi, tavallaan se, niin kuin se muisti ole sitten, että se menee niin nopeasti niihin asioihin, se selvittää ne ja sitten se on sillä, että ihan seuraava juttu ja se näkyy niin kuin tuossa radalla aika paljon niin kuin monessa asiassa. Ääniherkkyydessä siinä tulee pieni väistöliike, mutta se on todella semmoinen siro pieni, kun se ääni rävähtää, niin se tekee semmoisen pienen käännöksen siinä ja vähän niin kuin kääntyy, mutta siinäkin se menee itse ja selvittää se heti saman tien sen, että mitä tapahtuu. Aaveella siinä on ihan pieni semmoinen rävähdys siinä lopussa, mutta sehän on hyvin kuulisti sellaisiin tilanteessa. Se vähän kattelee niitä aaveita. En mä tiedä oikeastaan, että niin kun se otti ihan siinä lopussa vasta se tajus, niin kun, että hetkinen, että nehän niin kun tulee sieltä, että nyt pitää varmaan niin kun tehdä jotain. Että aika niin kun lähelle se päästään ne aaveet. Ja pelkoa siinä ei ole. Me ei nähdä minkäänlaista pelkoa, että sehän on niin kuin eteenpäin koko ajan menossa ja se, että ei se sulta paljon mitään apuja kysellä siinä, että se on, että mä hoidan tämän homman, että sä vaan hihnasta ja tulet perässä. Et uteliaisuus siinä vie sitä, tietysti kun siinä tulee pikkasen sitä semmoista jälkikäyntiä sille, niin sit se kestää pikkasen aikaa, että se menee sen aaveen selvittää. Se jää vähän niin kuin, ja sitten koska se oikeanpuoleinen aave selkeästi jäi sille niin kuin enemmän päälle, niin sitten se haluaa selvittää sen vasemman puoleisen. Se käy haistaa sitä kädestä ja sitten sen jälkeenhän se tilanne on niin kuin ohi sitten. Et se on niin kuin jotenkin se oikea niin kuin sille se, kun se näkee sen varmaan ensin ja se jää sitten vähän niin kuin jumittaan siihen. Niin kuin. Mutta senkin jälkeen kun se on sitten käynyt haistaa, niin ei sillä mitään jäljelle jääviä ole sitten, että okei, tämä oli tämmöisiä teillä ilmeisesti liikkuu siellä teidän lähinnäkössä. Ampuminen ei se reagoi ampumiseen mitenkään. Kyllä se kuulee, se niin kuin ryhdistäytyy, mutta se on enemmän semmoinen, että hei, että mitä nyt taas jotain kivaa tapahtuu ehkä. Että se ei ole niin kuin, ja sitten se, että se niin kuin tosi, kun sä leikität sitä, niin eihän siinä leikissä niin kuin näy mitään. Että se edes kunnolla kuulee sitä. Ei se nyt varmaan korvakaan heilahda tyyliin siinä leikin aikana, kun se kuulee. Että se on enemmän siinä, kun sä seisot paikoillas, niin se on siinä vähän niin kuin ryhdistäytyy, että mikä se oli, niin kuin, että mitäs kivaa täällä taas tapahtuu. Mutta oli kiva, kun kävitte ja näkee tällaisiakin yksilöitä. Joo.